Kyllä mulla toiveena on semmoinen, että kun tosiaan tätä palvelumuotoilla niin monella metodilla tehdään, että mulla tulisi tutkimuksellista tietoa siitä, että kuinka tehokas tämä oikeasti on. Mitä me saadaan tästä versus esimerkiksi haastattelut? Et mikä niin kun, mikä tämä on tämän painoarvo, kun mä vien tätä erilaisiin yksikköihin? Et mä voin syvällä rinta-äänellä sanoa, että me saadaan tästä niin kun tosi hyvin tietoa. Että me pystytään niin kun vertaa sitä tähän niin kun muuhun metodikenttään. Et se on niin kuin semmoinen, ja tietysti, että saataisiin vähän uusia ominaisuuksia, saataisiin ehkä versioitua sitä jollakin tavalla. Niin ne on sellaiset, mitä niin kuin itse odotan. Ja semmoista niin kuin lisäymmärrystä siitä ensimmäisestä nopeasta kokeilusta. Minkälaisiin käyttöympäristöihin nyt tässä hankkeessa sitä viedään? Tässä hankkeessa viedään, eli tämä raskaussynnytys vastasyntyneet prosessi, joka oli DESI ykkösessäkin mukana, niin tässä hankkeessa jatketaan edelleen siellä samassa, mutta viedään eri osastoille. Aikaisemmin se oli poliklinikoilla, nyt se on osastoilla. Eli katsotaan vähän, että mikä tämä lisätieto, mitä me saadaan tässä niin kuin kakkosvaiheessa ykköseen nähden, mitä me sieltä saadaan. Sitten toinen on toi yhteispäivystysyksikkö Akuta, johon ollaan nyt sitten viemässä myöskin tätä ideaikkunaa. Kun tästä saatte tuloksia ja saatte selkeitä mittareita, joilla sitä vaikuttavuutta voi osoittaa, niin onko tarkoitus, että tästä sitten tehdään tuote? Kyllä meillä tämmöinen tarkoitus on, että me kehitetään tästä semmoinen tuote, jota pystyy räätälöimään kuhunkin tarpeeseen ja edelleen kehitetään, että jatkoideoitahan meillä on vaikka kuinka paljon, mitä tätä voi käyttää osana palvelumuotoilua. Et halutaan tehdä tästä semmoinen, mikä voisi tuoda terveydenhuoltoon juuri sitä osallistavaa menetelmää, sitä jokaisen ammattiharjoittajan omaa halua tuoda oman työpanoksensa ja oman panoksensa ja ideointikykynsä siihen palvelun kehittämiseen. Eikö se tuo jonkinlaista tyydytystä, että ikään kuin teette sitä tuotekehitystä itse ja itsellenne, että ei ole joku ulkopuolinen yritys, joka tuo teille, että tämmöinen teille tuotiin? Kyllä, ja sitten kun tämä on lähtöisin nimenomaan siitä tarpeesta, eli tämä on niin kuin suoraa tuo työhön jotain, mitä sä niin kuin pystyt käyttämään heti ja välittömästi. Ja sitten, että meillä on aidosti se tieto, mitä tarvitaan, niin se kyllä on varsin mielenkiintoista. Ja sitten vaan vientiin. No näin, sitä tietysti toivotaan ja ollaan aika vakuuttuneita siitä, että tällä kauppaa olisi myöskin ulkomailla.